Karjalan Taidolijon liiton kannatuksen avulla kudohsulu juntunen kuului vuovis 1946 alkaen Taidoliin käy ruodumatkoltuvah, Venäjän päivän nousualueeh, Jugoslavieh, Kuolan niemimuah, Bashkirieh sekä Sibirih. Kaumi paraji luontokuvia Taidoliin luodi Karjalan eri puolissa. Hän on itse oppinut taiteilija ja toistaiseksi opiskeli jonkun verran Veniamin Popovin amatööritaidekoulussa, jonka Popov oli perustanut Karjalaan 1900-luvun alussa. Popov oli vastaavasti siis Ilja Repinin oppilas, eli tämä taso jo puhuu siitä, että kyllä Sulo Juntunen on saanut koulutuksen Popovilta, mutta itse myös tehnyt hyvin paljon ja hyvin mahtavaa työtä. Oman pääopastajan Veniamin Popovan lisäksi Sulo Juntusen toimintaan ei vaikutti suomalainen taiteilija Akseli Gallan-Kallila, enemmän hänen Kalevalla eopossa kuulujat kuvat. Juntusen suurta huomioon sekä kiinnitettiin suomalaisen taiteilijan Hugo Simbergan ja Juho Rissasen omaperäiset kuvat. Sulo Juntunen kuvasi hyvin usein siis sekä luontoa että myös ihmisten työtä luonnossa. Ja se mahtava kansallinen maisema on yhdistetty tämmöisiin nykyajan rytmeihin. Esimerkiksi meillä on taulu, jonka nimi on Pohjoisjoen työpäivä, niin siitä löytyy sekä asutukset, koulut, kaupat ja sitten joen toisella rannalla on koskematon luonto. Taidolijan Juntusen ruodovuosi voi jakaa kolmeen etapaan. Ensimmäisen etapan kuvien suurin osa kuuluu realistisiin luontokuviin. Myöhemmin suurempaa huomioon taidolija kiinnitti linnojen, kylien, teollisuusluontokuviin, kuten näkyy, kun ristikansoda luonto olla yhteis, avutetaan toinen toista. Ei Juntusen ruodoloissa on eeppisiä luontokuvia, niissä voi nähdä rantoja, puuloja, taivasta, koskemattomaa luontoa. Sulo Juntunen ruodoi mennyt vuosisuol, ja hänen ruovot olla nykyaikaiset, sen takia taidolija ei varannut käyttää omassa ruovassa uusia muovauskeinoja. Taidolijan kuvissa meidän Karjalan mua näkyy rajattomana ja kaikissa kauniimmana koko maailmassa. Sulo Juntusen kuvien osoittelu Rubi Ruodamah tasavallan kuvailutaidomuseissa 8. päivästä kesäkuuta. Albina Grigorieva, Roman Savic, Mikhail Nilov, Vestit Karjal, Petrovskoi.